Moro! Täällä on Mäkilä ja Lindell itse. Moro! Moi! Pitkästä aikaa. Juu, ei oo tullut vähänkään video. Joo, tää on vähän jäänyt, kun on ollut kaiken näköistä nyt tekosyyt. Tähän keksitään kaikki tekosyyt. Voi luetella tästä. Niin. Kaikki maailman menot. Niin. Milloin toinen on ollut jossain toisella puolella Suomea? Juu. Oikeastaan ei ollut, mutta ihan sama. Tässä videossa me ollaan nyt kuvattu semmosia videopätkiä, että mitä voi tehdä, kun asuu maaseudulla. Ja se sit vähän karkas käsistä. Ja joo, lopulta me esitellään sit semmosia hienoja juoppoja Niin, tai semmosia. Ei tässä oikeastaan muuta kuin, että se selviää teille sit, kun te katsotte sen. Joo, ja videota myös tähdittää. Joo, menkää seuraamaan Instas ja Askis ja jossain Vimmu98. Niin. Se on tässä mukana tässä videossa. Ja video lähtee Tästä. True.
näitte meidän hienot sekoilut. Ja sit ei tässä varmaan Niin. mitään muuta, että Menkää seuraamaan meitä Instas ja Askis, Julia Josefina 98. ja Facebookissa voi käydä pyytää kaveriksi. Julia Josefina vlogi. Niin. Ja sitten ei tässä oikeastaan sit varmaan muuta ja menkää myös seuraa Vimmu 98. Joo. Et se on sit ensi video itse. Moro! Moro!